SRV Rakennus on Suomessa toimiva yritys ja me ollaan tämmöinen innovatiivinen rakennushankkeiden toteuttaja. Hankekehityksestä, suunnitteluun, toteutukseen ja aina sinne käyttäjähallintaan asti. Ja meillä on Suomessa noin 900 ihmistä töissä täällä ja meidän liikevaihto on noin 700 miljoonaa euroa. Lähtötilanne SRV:llä hankintajärjestelmien osalta oli se, että meillä ei ollut semmoista yhtenäistä järjestelmää, jossa me oltaisiin tehty hankkeita ja seurattu meidän kustannuksia. Eli meillä oli monta järjestelmää, jotka toimi hajautetusti ja eivät keskustelleet toistensa kanssa. Meidän tavoitteet tälle järjestelmälle oli se, että me saadaan yhteen ja samaan paikkaan meidän hankinnat ja kustannusten hallinta. Ja me pystytään myöskin hallitsemaan meidän toimittajia sitä kautta, eli toimittajan hallinta. Me ei haluta monta järjestelmää. Me pystytään kouluttamaan ihmiset käyttämään yhtä järjestelmää ja pystytään myöskin raportoimaan hakemaan sieltä. No me päätyttiin CGI:n tähän V10. Tärkeimpiä asioita, miksi me siihen päädyttiin, oli se, että se on keskitetysti toimii yhdessä järjestelmässä. Me saadaan meidän hankinta sekä kustannusseuranta sinne. Ja sen lisäksi me pystytään kehittämään. Järjestelmä on aika avoin ja voidaan hyvin kehittää meidän tarpeita varten tulevaisuudessa. Mutta niin kuin hankinnan näkökulmasta nämä hyödyt on siinä, että me ollaan saatu yhtenäiset asiakirjat käyttöön. Sitten raportointi me on saatu nostettua ihan toiselle tasolle. Me saadaan sieltä järjestelmästä hyvin raportoitua. Me saadaan online-tietoa jatkuvasti. Me pystytään hallitsemaan myöskin meidän toimittajia toimittajarekisterin kautta, arvioimaan niitä. Eli me saadaan aika monesta suunnasta sitä hyötyä näin hankinnan näkökulmasta. Meillä on kustannushallinta on tähän V10 kautta myöskin tapahtuvaa. Eli me saadaan hyvin ennusteet työmaalta ja pystytään ennustamaan tulevaisuutta. Ja pystytään myöskin hallitsemaan työntekijöitä, urakoitsijoita. Kehitystyö meillä jatkuu. Meidän pitää jatkuvasti pysyä tässä kehityksessä mukana. Ja en näe mitään syytä, miksei me CGI:n kanssa jatketa sitä. On ollut tosi tyytyväisiä yhteistyöhön. Heidän tämä osaaminen tässä rakennusalalla ja kokemus siitä niin auttaa meitä tässä meidän kehitystyössä. Me tullaan rakentamaan enemmän näitä järjestelmiä niin, että ne linkittyy tähän V10. Et meillä on yksi keskeinen ohjelma, jonka kautta me sitten saadaan tätä raportointia. Ja kaikkea, mitä me tarvitaan tässä.